Ja nyt ollaan saatu kesäsirkukseen mukaan myös meidän oma sirkusapina Jarmo Suomi. Meininki on hyvää ja päivä on mitä mainioin. No näin se on, ja meillähän on nyt alkamassa testiosuus ja tänään ihan oikeestikin. Pistetään banaania posken, Kisa on meillä. Näin 7 seinähulluakin aikoinaan lauloi, että banaania pistetään poskeen. Ja meillä on nyt vain yksi seinähullu täällä näin studiossa, nimittäin Jarmo Suomi. Ja meillä on tarkoitus kokeilla banaanin syönnin maailman ennätyksen rikkomisyritystä. Nyt ollaan siis jännä äärellä. Mikä on Jarmo Suomi fiilis? Fiilis on aivan mahtava nyt, kun mä tässä hieroskelen näitä banaaneja kourassani ja mietiskelen ja arvioin, että mikä mahtaa olla meikäläisen vatsan tilavuus. Mä en osaa arvioida, mutta mulla on siis voittaja fiilis, mutta ylpeys voi käydä lankeemuksen edellä, vai käykö se lankeemus ylpeyden edellä, kummin päin vai? Niin ja homman nimi on siis se, että 3 banaania pitäisi syödä. Ja nyt on semmoinen juttu, että voimassa oleva maailmanennätys kuuluu Yhdysvalloille, sillä 3 banaania on syöty minuutissa. Puolestaan Markolla on hallussaan Suomen virallinen ennätys ajassa minuutti 17 sekuntia ja Lähiradion virallinen ennätys puolestaan hallussa YouTube-legenda Pasi Viheraholla, joka hänkin on aikoinaan tehnyt tämän samaisen haasteen ja minuutti 38 siis Pasi vetäisi, joten kyllä sä nyt Pasi ainakin rikot vai mitä? No mä oon katsellut hänen suoritustaan sen verran ja se oli semmoista enemmän sellainen naatiskeluosastoa, että siinä ei tuntunut olevan ollenkaan sellaista voiton paloa siis eikä tahtoa. Siis nyt pitää tunkea ne banaanit sinne Kyllä, suuhun. kyllä. Leipäläpeen tai banaanireikään tässä tapauksessa muuta kuin survoa armotta sisään. Mutta aivan hetken kuluttua siis kesäsirkus testaa banaanin syönnin maailmanennätyksen rikkomista, joten sitä odotellessa nyt on jännät paikat. Lähiradion kesäsirkus. Testaa. Ja nyt on aika testailla, että miten käy, kun Jarmo Suomi lähtee kokeilemaan banaanin syönnin maailmanennätyksen rikkomista. Nimittäin tätähän on kokeiltu ihan Suomen maallakin Marko Kallion toimesta Maikkarin ennätystehdasohjelmassa vuonna 2012. Ja hänellä on virallinen Suomen ennätys ajassa minuutti 17 sekuntia hallussa. 3 banaania turpaan, puolestaan maailmanennätys kuuluu Yhdysvalloille, sillä 3 banaania on syöty minuutissa. Eli Jarmo Suomi, susta tulee maailmanmestari, jossa alle minuuttiin vedät noin 3 banaania huiviin. Mä en usko, että mä ihan maailman staraksi tässä nyt onnistun pääsemään, mutta kyllä mä yritän olla. Jarmo Suomi yrittää olla kyllä nyt se Suomen starva. Ja jos et Suomen mestariksi pääse, niin ainakin Lähiradio-ennätys haltuun, nimittäin Lähiradion virallinen ennätys on hallussa Pasi Viheraholla, joka 2012 vuonna Katoradiossa kokeili tätä. Löytyy YouTubestakin, eli aika oli minuutti 38, joten Jarmo, nyt 3 banaania suuhun, kuorin ihmeessä valmiiksi siitä niin pöydälle. Minä otan ja kuorin nämä tästä. Näin. Ootko muuten miten kova banaanin ystävä noin niinku vapaa-ajan? No se vaihtelee vähän. Joskus mä syön enemmänkin banaaneja, mutta nyt mä en edes muista, koska mä oon viimeksi syönyt banaania. Ei se nyt ihan tuhottoman kauaa ole. Näin, nyt tulee kuorittua toinen banaani nyt tähän. Nyt alkaa oikeasti jännittämään, että rikkooks Jarmo Suomi tämän maailman ennätyksen? Noin, nyt kuoritaan tähän 3. Meillä on tässä onneksi myös kuvallista tallennusta. Kyllä, se löytyy sitten jälkikäteen tuolta Lähiradionkin Facebook-sivuiltaan, vaikka mistä kaikkialta sosiaalisesta mediasta. Kyllähän se varmaan YouTubeenkin on pakko laittaa. Kyllä. Minä olen kuules valmis. Sinä olet valmis tähän näin, ja mulla on täällä näin kello, joka pistetään tästä näin. Kuules Jarmo, hyvä käymään. Sinä oot siis oikeestikin valmis yrittämään banaanin syönnin maailman ennätystä. Kyllä, minä olen. Ja mikä sulla on nyt se oikeasti se taktiikka? Että onko se just se, että sä tunget ne sinne turpaan niin, että tärähtää? No varmaankin. Oikeastaan mulla ei ole mitään taktiikkaa varsinaisesti. Mä en osaa vielä sanoa yhtään, kuinka nopeasti noin menee alas. Minuutti 17 alle sen, niin se on Suomen ennätys. Selvä. Ja aika se alkaa nyt. Ja näin Jarmo Suomi alkaa puskemaan banaania suuhun ja se oikeasti menee aika kovalla tahdilla sinne niin Jarmo Suomen turpavärkkiin ja näin hän ahmii ekaa banaania ja siitä on mennyt jo puolet tässä kohtaa kun noin se uppoo suuhun ja Jarmo ei ilmeisesti edes kunnolla nialaisen näitä banaaneja vaan hän niinku puskee ne vaan suusta läpi että ne menee sinne kuule ruoansulatuskanaviin ja näin lähti toinen banaani jo ja Jarmo Suomella on mitä kovin tahti tällä hetkellä aikaan kulunut 26 sekuntia ja melkein 1,5 banaania syötynä vielä toiset 1,5 jäljellä ja toinen banaani se uppoo ja se meni jo noin suuhun. Siis tässä näin rikotaan aivan kohtapuoliin varmastikin Suomen ennätys vähintään 30
9 sekuntia 41 sekuntia tällä hetkellä mennyt ja 3. banaani lähtee jo Jarmo Suomen suuhun. Tuleeko tästä maailmanennätys? Tuleeko Suomen ennätys? Mitä me saadaan aikaan? Täällä on jännittävä banaaninsyönnin kisa meneillään ja maailmanennätys, se ei ole ihan rikottu vielä. 56 sekuntia mennyt noin. Jarmolla on banaani mennyt poskeen oikein kunnolla ja hän nielee sitä ja ahmii banaania ja noin 3 banaania on suussa ja nyt vielä odotetaan, että hän saa syötyä ja nielaistua kaiken tämän. Näin, nyt on jännät tunnelmat. Minuutti 12 sekuntia mennyt. Ai. Katsotaan, kun suu on tyhjää, hän näyttää sen kameralle noin ja aika loppu. Se oli kuule minuutti 18. Siis oikeesti se jäi sekunnista kiinni. Ei voi olla mahdollista. Jarmo Suomi ei ole Suomen mestari. Hän olisi ollut jo sekuntia nopeammin jostain suorittanut, mutta sitä on oikeesti varmaan aika vaikea. Näin ekaa kertaa teittän ja tääkin Marko on varmaan harjoitellut aika kauan. Et oli tää aika huikea suoritus ja sä kuitenkin minuutti 18 sekkaa, joten sä pistit 20 sekuntia paremmaksi kuin Pasi Viheraho, joten sä oot Lähiradion mestari, eikö se ole kuitenkin hienoa? No on se joka tapauksessa hienoa. Miltä nyt tuntuu, kun banaanit on poskessani? No kyllä se vähän tietysti harmittaa silleen, että sinä olisi voinut tehdä sen sekunnin verran nopeamminkin, tai 2 sekuntia nopeammin varmaan, että no kyllä siinä varmasti pystyisi parantamaan, että ei siinä ole sitä ihan täyttä hirvittävää vimmaa ollut päällä, että se olisi täytynyt olla vähän tahto vielä aavistuksen kovempi. Mutta minuutti 18, se on ihan hyvä. Kyllä, kiitos. Lähiradion kesäsirkus. Testaa. Ja jännät paikat oli äsken, nimittäin Jarmo Suomi testasi banaaninsyönnin maailmanennätyksen rikkomista. Ihan maailmanennätystä ei nyt lyöty läpi. Suomen ennätys melkein, nimittäin minuutti 17 sekuntia on Marko Kallion virallinen Suomen ennätys. 3 banaania poskeen, niin minuutti 17, mutta se oli minuutti 18 Jarmon aikaa, että sekunnista jäi kiinni. Oli tiukkaa. No, ehkä me tulevaisuudessa vielä tämän rikomme. Kyllä, mutta sä rikoit jo Pasi Viherahon Lähiradion ennätyksen, joka oli aika minuutti 38, niin sulla oli minuutti kuule 18. Ja miltä se tuntui tunkea vaan sitä banaania poskeen? Tältä se tuntuu. Röyhtäisy varmaan sieltä tulee, mutta oikeasti ahmii 3 banaania, se on hyvin täyttävää, niin millainen fiilis? Joo, no täytyy sanoa, mä odotin, että se täyttäisi enemmänkin silleen, että se voi olla, että se rysähtää tuonne mahaan nyt sitten tuossa niinku ihan yhtäkkiä sitten, että katsotaan nyt miten käy. Mä oon lähdössä tuossa lenkillekin piakkoin, että ne täytyy sitten, katsotaan nyt, että saanko mä siitä ylimääräistä boostia. Nimenomaan, mutta ehkä me vielä joskus kokeillaan rikkoa. Pitäähän tätä kokeilla seuraavakin kerran, vaikka tuossa noin jossain kohtaa myöhemmin syksyllä. Kyllä, siis ehdottomasti mä haluan tehdä ton uudestaan, koska mä tiedän nyt miltä se tuntuu JNE ja tuolla, että mä itse asiassa tiedän nyt, että mä pystyn sen ennätyksen kyllä rikkomaan.